Hei, olen Samu Niskanen, Helsingin yliopiston keskiajan historian professori. Keskiajaksi kutsuttu jakso kesti noin 1000 vuotta lähtien noin 400- ja 500-lukujen vaihteesta. Tällainen kronologisointi on tietenkin vain karkea yleistys ja karkea on myös termi keskiaika. Nimitys on pejoratiivinen. Sana keskiaika sisältää implisiittisesti ajatuksen, että kyseessä on välimenokausi, joka ei tuottanut mitään merkittävää. Näkemyksellä on ongelmansa. Tässä yhteydessä on ehkä sopivaa mainita esimerkiksi se, että länsimaisen yliopistolaitoksen perusta luotiin keskiajalla. Tietenkin on selvää, että keskiaika eroaa uudesta ajasta dramaattisesti. Nostan tässä esille yhden tärkeän seikan, kirjallisen tiedonvälityksen. Oma tutkimukseni liittyy tähän alaan. Euroopassa painotekniikka otettiin haltuun 1400-luvun puolivälissä. Sitä ennen tekstejä levitettiin käsin tehtyinä kopioina, eli käsikirjoituksina. Muutos oli huomattava. Uusi tuotantotapa oli erittäin tehokas aiempaan verrattuna. Seurauksena käsinkirjoitetun kirjan laajamittainen tuotanto vähitellen hiipui ja lopulta lakastui täysin. Tätä kirjojen tuotantotavan muutosta pidetään ikään kuin ajan merkkinä yhtenä ratkaisevista askeleista keskiajalta kohti uutta aikakautta. Omalle tutkimukselleni ratkaisevan tärkeää on, että tuotantoteknologian vaihtuminen vaikutti myös kieleen. Tiettyjen alaan liittyvien keskeisten sanojen merkitys muuttui. Esimerkiksi latinankieliset sanat verbille julkaista ja substantiiville julkaisu alkoivat viitata vain painettuihin teksteihin. Miten tämä liittyy keskiajan tutkijan työhön? Tutkijan tehtävänä on tunnistaa asioita ja niiden aspekteja, joita aiempi tutkimus ei ole huomioinut kunnolla. Historian alalla monet tällaiset katvealueet ovat seurausta kielen kehittyvästä luonteesta. Sanojen merkitykset muuttuvat ajan myötä. Eli kun jotakin sanaa käytetään uudenlaisessa yhteydessä, se saa uusia sisältöjä ja sen aiemmat merkitykset hämärtymät. Me hahmotamme asioita ja ilmiöitä oman kielenkäyttömme puitteissa. Kun kyse on muinaisista todellisuuksista, kielen semanttiset muutokset tuottavat vääjäämättä vääristymiä ja sokeita kohtia. Jos historioitsija pystyy havaitsemaan muutoksen jossain keskeisessä semanttisessa ketjussa, hänelle avautuu tuoreita näköaloja. Sana julkaisu käy esimerkistä. Kun sanomme, että jokin kirja on julkaistu, kuulija ymmärtää olettaa, että siitä on tuotettu kertarysäyksellä suuri tai kohtalaisen suuri määrä ei-käsikirjoitettuja jäljenteitä. Keskiajalla tilanne oli toinen. Kaikki kirjat olivat käsikirjoituksia. Jokainen piti kopioida erikseen. Kirjojen tuottaminen ja levittäminen oli hidasta ja pitkäjänteistä toimintaa. Tästä syystä yksittäisestä teoksesta oli tyypillisesti saatavilla vain harvoja jäljenteitä, joskus pelkästään 1 tai 2. Modernista näkökulmasta julkaisun kriteerit eivät täyty. Juuri tästä syystä alan tutkijat eivät pääsääntöisesti kysy, millaista oli julkaista tekstejä keskiajalla. Jotkut ovat jopa sitä mieltä, että keskiajalla teoksia ei varsinaisesti julkaistu. Kyseessä on aivan selvästi muuttuneen kielenkäytön tuottama vääristymä. Näin on siksi, että keskiajan kirjailijat mielsivät julkaisun omaksi tapahtumakseen. Heille julkaisu merkitsi kirjoittajan antamaa lupaa levittää tekstiä vapaasti eteenpäin, eli teksti saatettiin julkisen piiriin, in publicum keskiajan termein. Koska tätä dynamiikkaa on tutkittu vain vähän, käsite julkaisu on hermeneuttinen avain, jolla voi tutkistella itse asiassa aika monia asioita tuoreella tavalla. Millaista sitten on tutkia keskiajan julkaisukulttuuria? Tärkein yksittäinen seikka, mikä on pidettävä mielessä, on, että aikakauden kirjailijoille oli tyypillistä levittää yhtä teosta vuosien ajan ja monin eri tavoin. Tutuille lähetettiin jäljenteitä, järjestettiin lukuesityksiä, pyrittiin luomaan suhteita vaikutusvaltaisiin tahoihin, heitä esimerkiksi pyydettiin suosittelemaan teoksia ja niin edelleen. En aio tässä tilanteessa kuvailla keskiajan julkaisuprosessin eri puolia sen tarkemmin. Lähestyn aihetta hieman toisenlaisesta näkökulmasta, siitä käsin, mikä oli poikkeavaa.
Kun oppii tunnistamaan keskeinen julkaisukulttuurin perusasetelmia, silmä virittyy havaitsemaan poikkeavan. Tutkijalle anomaliat ovat aina potentiaalisesti merkittäviä. Ne voivat johdattaa jonkin kiinnostavan asian jäljellä. Eli voi paljastua jokin laajempi asiayhteys, johon kyseinen epäsäännöllisyys on ollut reaktio. Otan esimerkin 1000-luvun lopulta. Tapaus liittyy rationalistisen ajattelun kehittymiseen läntisessä kulttuuripiirissä. Tarinan sankari on Pyhä Anselm. Nykyisin Anselm tunnetaan parhaiten yhtenä luonnollisen teologian keskeisistä kehittäjistä. Toisin sanoen hän avasi jumalallisia mysteereitä järjestä käsin. Anselmin ensimmäinen oppinut tutkielma oli nimeltään Monologion. Hän kirjoitti sen 1070-luvulla. Metodi todetaan heti teoksen alussa. Tulokset perustuvat päättelyyn, eivät pyhinkirjoituksiin. Kävi ilmi, että jotkut lukijat eivät hyväksyneet puhtaan rationalistista pohjavirrettä. Anselmia pyydettiin lisäämään teokseensa viittauksia aiempiin auktoreihin. Hän kieltäytyi. Modernin tutkimuksen näkemys on ollut, että Anselm ei enää tämän jälkeen joutunut reagoimaan vastaavaan kritiikkiin. Kuitenkin epäsäännöllisyydet siinä, miten hän julkaisi seuraavan teoksensa, antavat olettaa, että ongelma ei ollut kadonnut. Tämä teos on yksi keskeinen kuuluisimmista, nimeltään Proslogion. Se tunnetaan nykyään 2 asian perusteella. Proslogionin ydin on Anselmin kuuluisa ontologinen argumentti. Ja jos olet lukenut filosofiaa, tiedät, että kyseessä on Jumalan olemassaolon todistus. Argumentti on luonteeltaan läpikotaisin rationalistinen. 1000-luvun lopulla oli radikaalia keskustella kristinopin sisällöstä puhtaan päättelyn varassa. Tästä näkökulmasta punnittuna ontologinen argumentti uhkaa vangita järjen kahleisiin Jumalan mysteereistä suurimman, hänen olemassaolonsa. Näin näyttävät ajatelleen ainakin jotkut Anselmin kotiluostarin veljestä. Satumme näet tietämään, että tuntematon taho luostarin muurien sisäpuolella pyrki estämään Anselmia julkaisemasta ontologista argumenttia. Tämä tuntematon munkki ensin varasti Anselmin muistiinpanot ja kun Anselm oli valmistanut uuden luonnoksen, sama taho tuhosi käsikirjoituksen. Vastustuksesta huolimatta Anselm kirjoitti teoksensa valmiiksi. Kiinnostavasti hän puki sen rukouksen muotoon. Tämä on se toinen asia, miksi proslogion tunnetaan nykyään laajalti. Anselm levitti teosta aluksi vain anonyymisti ja luotetuille tahoille. Noin 5 vuoden päästä 1080-luvun alkupuoliskolla tapahtui kuitenkin kummia. Eräs paavin legaatti käski Anselmia julkaisemaan proslogionin avoimesti omissa nimissään. Tämä on eriskummallista. Ei tunneta toista vastaavaa tapausta, jossa paavillinen taho käski kirjailijan luopumaan anonymiteetistä. Luonteva selitys on, että paavin legaatti antoi tietoisesti tukensa Anselmin kirjallisille ja intellektuaalisille pyrkimyksille. Tämä selitys saa vahvistusta, kun proslogionin julkaisuhistoriaan tutustutaan hieman tarkemmin. Saatuaan paavin legaatilta mandaatin julkaista, Anselm laski proslogionin liikkeelle 2 tai 3. Jokaisen julkaisun yhteydessä hän liitti teokseen uutta materiaalia, kuten väliotsikoita ja liitteitä. Nämä korostivat aina teoksen rationalistista ydintä rukouksen kustannuksella. Seikka on tärkeä, sillä jos jossain sarjallisessa ilmiössä voi havaita selkeän tendenssin, voidaan ajatella, että taustalla vaikuttaa samansuuntainen intentio. Tässä tapauksessa voimme päätellä seuraavaa. Se, että joku Anselmin veljestä halusi estää häntä julkaisemasta ontologista argumenttia, osoittaa, että puhtaasti rationalistista keskustelua Jumalasta pidettiin vaarallisena. Se, että Anselm sai vuosien päästä ainutlaatuisen paavillisen käskyn julkaista proslogion omissa nimissään, antaa olettaa, että teoksen levittämiseen oli liittynyt aito dilemma. Se, että Anselm alkoi sitten jakaa teostaan ahkerasti ja teki siihen useita lisäyksiä alleviivatakseen rationalistista aspektia, antaa olettaa, että proslogionin kuuluisa rukousmuoto oli hänen mielestään jossain määrin epäonnistunut. Toisin sanoen, proslogionin julkaisuhistoria välittää selkeän vihjeen tulehtuneesta ilmapiiristä. Anti-intellektuaalinen kritiikki oli huomattavampi ilmiö kuin on ajateltu.
Keskiaika ei kuitenkaan ollut pimeä jakso, jolloin järjenkäyttöä ei sallittu eikä varsinkaan kehitetty. Päinvastoin. Tarinan opetus on se, että kriittistä ajattelua voi ja pitää suojella. Kiitos.